18 täyttää tyttö tänä kesänä. Sen jälkeen tytön ei tarvitse enää pelätä, mutta oma koti haluaa asua ihan rauhassa. Liian rankka lapsuus, äiti 6 vuotta haudassa. Isä rupes joka äidin lähtöä ei kestänyt. Pienen tytön kehitystä suuresti estänyt. 8-luokan lopussa alkoi itseään viilellä. Eristäytyi muista, tyttö rupes ole hiilenä. Värjestui mustaks oli muutenkin maassa. Kelas et se eli maailmas liian astaassa. Tyttö piti kotinaan hautausmaata. Oli niskan tatuoitu ovi saatana. Kohtalottovereitä ympäri maata. Ymmärrystä vailla on tää koko maailma. On tyttö huolissaan, nukkuu isä tuolissaan. Hän pelkää huomista, vihaa isän juomista. On tyttö huolissaan, nukkuu isä tuolissaan. Hän pelkää huomista, vihaa isän juomista. Tyttö pieni tietää, isän juominen ei lopu. Satanistiporukoista löytyy pieni lohtu kohti elämää. Täysi-ikäiseksi tyttö kulkee, mutta julma maailma pienen tytön silmät sulkee. Satanistiporukoista löytyy poikaystävä. Pilleripurkki taas pojan paras ystävä. Esimerkki tapaus hukkaan heitetty elämä. Tytössä elää vielä pieni toivon kipinä. Vaihtoehtoja on vain tasan 2. Toinen niistä vajottaa vain alemmaksi. Tyttö päättää ylös, itsensä nostaa. Jättää satanistit ja vapauden ostaa. Tyttö aikoo muuttaa tädin luokse Ouluun. Ehkä joku päivä sitten iltakouluun. Mutta sinne on vielä liian pitkä matka. Vapauden hinta